Hei, mä tein nyt nopeasti tämmöisen videon, koska mulla on akku lopussa. Joo, niin eikönä, kuten otsikosta huomaattekin, että paras ystävä on huijari. Kuulostaa olevan. Niin minä voin kertoa vähän tarinaa teille. Minun kaverini yritimme vaihtaa petsejä, mutta sitten kun minä annoin hänelle tämän petsin, hän sanoi, että hän ei saa enää antaa petsejä ja piti sen petsin itsellensä. Ja sitten hän sanoi, että että kun pyysin siis petsiä takaisin tietenkin, niin hän vain sanoi, että tämä on minun petsini, ei saa ottaa. Ja tuolla infoboksissa lukee sitten kaikki tärkeimmät hommat. Juu. Ja oikeasti. Hänellä ei ole valitettavasti YouTube-kanavaa, koska hänellä on vain 5 petsiä ja nyt 6. Aika vähän. Ei se millään pahalla, tai no pahalla sille. Ja sitä petsi. Haluatteko kuulla mikä petsi se oli? Popular mäyräkoira. Kyllä, kuulitte oikein. Olis mulle nyt toinen niinku hukassa? Joo. Mutta nyt minä... Joo, toivottavasti tänne... Joo, mä täällä haukun muita ja... Toivottavasti... Murkaa! Tuolla... Murka! Hello! Ei se nyt kunnolla tykkää, kun mä kuvaan. Mut joo, mä menen nyt sisälle, koska ulkona on sairaan kylmä. Ja jos haluatte tietää, miksi tuli teet ulos? Siksi, koska annoin tuolle Marakatille tuolla, äsken näittekin sen, niin annoin ruokaa ja en jaksa mennä enää sisälle. Mutta silti hei!